niin, näin se on. Jännät paikat oli tuolla jääkiekossa, mutta jännät paikat on täälläkin. Kuka ottaa nyt tämän kisan voiton ja hyökkää jälleen tuolta. Hyökkäsi aika hyvin toi Osmo, mutta nyt on kyllä niin, että kuten epäiltiinkin, että tämä velipoika on kyllä sellainen mies menemään, että hänellähän se kärkipaikka tällä hetkellä on. Mitä tekee sitten, oho, siellä pyöräytetään, mitä tekee sitten Korpela, joka on jätetty tässä vaiheessa peräti neljänneksi. Kierrosta kaikkiaan ajetaan ja muutama vielä jäljellä, vielä pienet mahdollisuudet. Korpelalla pyrkii ainakin kakkostilaa, mutta Veli Saarisen meno on tänään maittavaa, vakuuttavaa, hyvän näköistä. Ja nyt haki Korpela jo linjaa sisältä. Yllättävää, että sieltä antoi Osmo Tauriainen noin paljon tuota tilaa hänelle. Se oli outoa. Toista virhettä ei varmaankaan Tauriainen enää tee. Voitoshan on kiellettyä, kuten muistetaan, keltaisen lipun alueella, mutta... Ruutulippu on valmiina ja se vastaanottaa Veli Saarisen, Salon urheiluautoilija Fiat. Ja hän tulee ja ottaa epävirallisen Suomen mestaruuden Suomen autoreilun liiton jäärätäkilpailussa. Korpela kakkonen ja Uriainen tulee kolmanneksi. Ja kaksi siis nousee tästä vielä finaaliin ja kukaan siellä on kärjessä. Tiukka on ja siellä lähellä kaatoa ja ovi aukeaa. Ja siinä kaatuu 51. Se oli Veli Saarinen, joka kaatoi tuossa. Ja siinä oli monella muulla. Eli rasvauta asetto. Ja kuusi sijaa on vielä tämän päivän kisassa jakamatta. Nopeasti päästi ja näin ollaan matkassa 30 tiukkaa kierrosta ja finaali on menossa ja tiukasti lähdetään ja Vesa Hoomottaa kärkipaikan haltuunsa ja näin on Vesa Hoomo vahvasti kiinni jälleen voitossa omilla voittoja aikaisemmilta kerralta Kalilan kisossa ja Veli Matti Laitinen on siellä sitten kakkosena tässä vaiheessa ja Heikki Tähtinen kolmasena. Jari Milström viidentenä on viidentenä tuossa tällä hetkellä ja sitten sieltä tulee tuo kuudes oli niin kaukana, että ei ehtinyt vielä 29 saa varoituksen on kolmantena en tiedä tuleeko varoitus täytyy vetää hommaa siellä jäljissä Heikki Tähtinen on neljäntenä on Matti Puhakka joka nousi B-finaalista viidentenä on Veli Matti Laitinen ja näin tullaan maaliin ja Vesa Holmotti tässä voiton. Kakkonen oli Heikki Tiitinen, kolmas Robert Ernsten, neljäs tuolta Matti Puhakka, viides Veli-Matti Laitinen, kuudes Jari Pilström, siinä A-finaalin tulos ja vastalaus. Ei vaan näitä vastatarjouksia tässä vastaan vielä viimeinen.